kuolla tässä vaiheessa. Iso Saturn! Eri, mitä sä teet, roketti? Jätti suoraan raketilla kuuhun. Ja Dunlockin heiluu vielä nanoissaan, mut ei tee sitä glam mitään tuu. Mitä puhutti miten niin? Hyvä ihmoinen. Tää on kuin kokonaan auttaa. Tää saa jotenkin kiinni. Jää sieltä taakkaan. Keuta sitä vasaraappua ja näytä minkälainen tämä suomipoika tekee kyllä. Oh. Ei mikä kombo! Herra jestas, siellä oltiin laittu hyvä seinä esään, mutta sisään, mutta ei kuule, sauna on valmis.